Kato, kun täällä on toisenlainen toi sisäkaulu vaihdettiin, niin tää vaatii niinku korkeampi sisäkaulu käy. Nyt on 200. Kuinka monta jo tänään on? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ja nyt tarkastetaan kaikilta rinnaspaineet, kun lähdetään siivikkalaa kiikkoon, että kaikille riittävän kovat, ettei tule noita käärmeen iskuja. Laitetaan 3 kiloa. Tai 3 baaria se on. Eiköhän se on varmaan niinku silleen, että toivotetaan tervetulleeksi kaikki keskiviikkolenkkiläiset. Onks tää kuinka monta semmoista, joka ei oo aikaisemmin ollut? No niin, tervetuloa. Idea on silleen, että ajetaan aika rauhallisesti. Mä pyrin seuraamaan porukkaa, ettei tulisi sitä haitariliikettä. Ja näin alkuun ensimmäinen tää kuukausi puolitoista ajetaan aika helppo ja sitten loppu tai kesällä ja syksymällä voidaan ajaa vähän vaatiompiakin polkuja. Pari tuntia ajellaan ja mitähän tässä nyt muuta. Onko jotain kysyttävää tullut matkan varrella tai tässä talven aikana? Aika hyvä aloitus näin niinku huhtikuulle. Joo, totesin kanssa alhaalla taitaa tulla inarit tähän. Kohti Julkujärvi. Tuosta. Täysiin! Oliko raskasta? Pari ylämäessä. Ylämäessä, okei. Täytyy ensi kerralla kaivaa niinku tasamaasta ja alamäessä. Ja riittää pehmeä keli, nyt teki vähän niin, osaa. Joo. Mut muut oli vauhti sopivaa ei sillä. Joo, ei muuta hätää ollut. Pari ylämäkeä mä jäin siinä. Joo. Mutta ei mun vauhtia tarvitse mennä. Juu, ei vaan sille Mut viesti oli vaan, että tää olisi sopiva myös aloittelijalle. Joo, juu. Sen takia uskaltauduin mukaan. Ja uskaa te. Ensi keskiviikkona toivotaan, että on taas hyvät kelit, niin ja pitäkää Tuurta Tampereen mielessä, että sinne sitten vaan kaikki kynnelle kykenevät osallistuu. Joo, kiitoksia kaikille osallistujille.